Eli ammattikorkeakoululla on kolme tehtävää. Opettaminen, tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotehtävä ja aluekehittämistehtävä. Ja opettajan työssä pitäisi näkyä nämä kaikki. Ei pelkästään se, että on luokassa oman ryhmänsä kanssa, vaan lähtee luokan ulkopuolelle ja tekee työtä yhdessä alueen elinkeinoelämän ja kaupunkien kanssa. Ja samanaikaisesti tietysti pitäisi kehittää sitä omaa osaamistaan. Ja siihen toi tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotehtävä antaa tosi hyvät mahdollisuudet. Parastahan se tutkiminen ja kehittäminen on silloin, kun opettajat ja opiskelijat tekee yhdessä hanketta ja kehittää alueen työelämää ja omaa osaamistaan eteenpäin. Mä uskon, että tulevaisuudessa ammattikorkeakoulun opettajan pitää pystyä tekemään aika paljon erilaisia asioita. Pitää pystyä toimimaan tiimeissä, pitää uskaltaa lähteä muihin oppimisympäristöihin, pitää uskaltautua ulos luokasta. Saa toimia hankkeissa, jotka kehittää sitä opettajan omaa osaamista. Ja ilman muuta se, että se niin kuin alueen työelämä pitää ottaa jotenkin haltuun. Ilman sitä on aika vaikea toimia tässä ympäristössä. Se jotenkin pitää ratkaista, mutta just se, että ammattikorkeakoululle on tulossa neljäs tehtävä, jatkuvan oppimisen tehtävä. Ja sehän tarkoittaa sitä, että me ei pelkästään keskitytä tutkintoihin, mihin ammattikorkeakoulut on aika paljon panostanut aikaisemmin, vaan meidän tehtävä on kehittää niiden ihmisten osaamista, jotka on työelämässä, joiden osaaminen vanhenee aika nopeasti, kun maailma muuttuu. Toisaalta se tarkoittaa myös sitä, että ne nuoret, jotka ei vielä ole ammattikorkeakoulussa, niin voisi saada maistiaisia siitä, mitä ammattikorkeakoulussa opiskeleminen on. Ne on aika uudenlaisia kohderyhmiä meille. Ja se haastaa meidät kyllä tekemään vähän toisella tavalla asioita kuin ennen. Et kyllähän ammattikorkeakoulu tarjoaa valtavasti mahdollisuuksia erilaisiin työuriin, mut sen voi tietysti sanoa, että kukaan ei niitä tule sulle tarjoamaan. Et kyllä täytyy itse olla aktiivinen asian suhteen, että omaa uraa pääsee näin kehittämään.